Ja 3 yötä jouluun on. Laskin aivan itse eilen kun näin. Silmät punaiset. Taas se meinasi mennä pikkuisen överiksi tää touhu, mutta ei ihan. Ja Tonttu ajatteli täällä, että jos tehtäisiin pikkasen niitä jouluruokia, niin aloitetaanpa siitä sitten. Tänään valmistamme konjakkisinappia ja siihen tarvitaan siis konjakkia reilusti isompaan satsiin ja sinappia reilusti. Ja sekoitussuhde on hyvä olla 10-90, eli 90% tätä sinappia ja 10% tätä konjamiinia. Ja siinä saattaa joskus käydä niin, että ainesosia jää yli, niin hyvällä omatunnolla voit sitten vaikka niitä pikkusen sipistellä siinä. Ja nyt tulee se vaikein osuus, sekoittaminen. Tada! Valmista tuli, mutta siinä kävi sillä tavalla, että ainesosat loppuivat himpun verran kesken. Tarkoitus oli valmistaa 20 purkkia konjakkisinappia, mutta nyt saatiin tämmöinen 1 purkki sinappia. Onnekas se, kuka tämän paketissa aukaisee. Se on tehty ihan sydänverellä.